Heitto, tavoita omia pelaajia. Läheisen Justus Kunnas. Siellä se on ensimmäisen kerran. Kunnaksen kolmas syöttö vihdoin sinne kulmaan meni. Siinä olisi vielä yhden maalin yrityksen paikka ollut tai aikaa siihen. Nyt se tehdään sitten toiseen päähän. Jaakko Alasuutari. Pallon käsittely. Joukkueen kannattajat siellä rytmikkäästi taputtavat. Melkoinen veto. Nyt oli ehdottomasti päivän komein. Justus Kunnas. Nyt alkaa se jyvälö toiselle puolelle mukaan. Ja näin se maalintekijä tekee. Vähän yllättäen siinä oli jätetty etu. Ei löydy kohdetta. Ja luuppi. No. Siinä tarjosi vähän verkkomäki. Mäki nyt turhaa tällaisen paikan tämän päivän parasta paikalla on 153 tilastojen mukaan. Ja siitä avautuu Jesse Niemiselle, anteeksi korjaan, Jesse Miettiselle kuin parkaise paikka ja hän siirtää syöttöpaikkoja. Näitä pelaajia, jotka saisi enemmänkin laukoa todellakin, Antti Alamyllymäki. Ja pallo tyhjään maaliin. Siinä ei paljon tarvittu aikaa, aikatilaa.